hyödyntää. Sinko. Jee. Se kannattaa käyttää se vähän isompi. I don't know what's worse. You soldiers under orders to silence the facility or these vile aliens. En tiedä. Kummakin ollaan pahoja. All right. Mä kerron sulle yhden jutun. Sä et ainakaan aina puhu sitä enää kellekään. On taas ihan hauskaa. Sano nyt. Siinä on hieno pää. Pelkkää virtaa. Jaha. Mulla ei ollut yhtään hajua sitten missä tänne piti mennä, mutta aivan sama. Siis tää kohta on niin ärsyttävä. Siis oikeasti mä en vaan muista missä tänne piti mennä. No ainakin toi hissi on laskettu, no okei, me tiedetään. Mutta siis onks täällä jotain semmoista, että niin mä pääsen tuon hissin turvallisesti ilman, että mä en pääse tosta kapuamalla noita sähköjohtoa, koska jos mä kosken tohon mä kuolen. Näin. Elikäs mun pitää kai sitten ilmeisesti vaan mennä tänne. Vaikka nyt mä vähän pudotin itseni ja kuolin, mutta tänne kai piti mennä. Aha. Tässä on liukas. Au. Ton pitäis sammuttaa se yksi juttu, minkä mä halusin, että mä haluan sammuttaa sen ja jostain kumman syystä nyt se varmaan sammunut. Tuosta pitäis olla nyt se sammunut se sähkö, niin mä pystyn katsomaan siitä ylöspäin, eli mennään ylöspäin taas. Ylöspäin. Mä en sitten viitti kauan sitten pelata, kun mulle tulee semmonen, että tunne, että mä oisin taas pelannut liikaa, että niinku pelataan semmosina aina pähkinä. Tai mä pelaan näitä niinku tämmöisenä osina. No, pakko pelaa osina, kun YouTubessa on niinku ihan tyhmä juttu, että työtetään vaan 15 sek per video. Ei 15 per video. Siinäkin tarvitsee jonkun jutun, että jos haluaa pidentää sitä videoaikaa, niin se on eri asia, mutta mä en jaksa alkaa sitä tekemään, sillä nyt ei niin paljon väliä ole. Sitä laatikossa on oikeastaan aika paljon hyötyä. En mä siis pelkästään tän armoria näiden takia käy täällä, vaan sen, että laatikkoa vielä tarvitsee. Tuo on vaan se vaikea kohta, että mä en aina päässyt yli, mutta kun mä sain sitä vähän aikaa sitten, niin olen taas hyvä tässä pelissä. Näin hyvä ja hyvä. Elikkä tällä laatikolla niin kykenetään tänne. Lisää granaatteja. Ja voidaan muunnella eri tavalla, että mä yleensä teen tällä helpoita, että laitaan tuolle Trip Mine. Tänne se sieltä tonne tommonen tuommoinen räjähde ja otetaan toi. Koska
grämmiä. Tätä muuta heti. Tässä on hieno kuolema. Au. No se on jo kuollut, niin sitä ei tarvitse. No tänne sitten takas pääsee näköjään. Mä en nyt olla laavilla. When all the fighting started, I hid myself here. I don't think any of them above have survived. On speed. Niin. Lead the way. Why are you leaving me here? Koska sä sait sitä kysyä vielä huomaa. Koitan nyt. On mulla. You're a sight for sore eyes. Looks like somebody really screwed up, Corporal. Seems the brass bit off more than they could chew. Yeah, well, forget about Freeman. We've got to save our own asses. You with us, Corporal? Joo. Jatkas. Have you seen any other soldiers from my platoon? Joo, mutta Squad, quiet down! mä taidan jättää tähän kertaan, että Just when I was getting mä varmaan short, jatkaa I've sitä got to ensi pull this kerralla taas sitä assignment. pelaamista, että eikö vähän pidetään taukoa. Mut joo, jatketaan ensi kerralla. Moro! This place makes boot camp seem like